kaikille, meikäläisen nimi on Jonnoks ja tervetuloa uuteen videopariin. Tämä on viimeinen vlogi 2024. Joo, näin on. Te olit äsken tehnyt pikkusen virheen, että mä poistin kaikki mun loput videot, mutta no. Onneksi kerkesin jotain laittaa joulukuulle loppupuolelle ja joo. Just. Miksi YouTube ehdottelee jotain Jonne-käyttäjiä tänne? En tiedä. Hassu juttu. Joo, se on sitten tämä vuosi alkaa olla pikkuhiljaa tässä näin. Ja joo. Näin on. Mutta joo, se on sitten mo. Hyvää joulua kaikille! Nyt on joulu! Jee! Hyvää joulua! Tilatkaa kanavan joulu kunniaksi. Joo. Hyvää joulua kaikille ja onnellista uutta vuotta. Tilatkaa mun kanava. Ja tää on mun viimeinen outro tälle vuodelle. Eikä tuu enää outroja. Heippa! Ja tykätkää videoista ja joo.
ja tilaa kanava. Ja hyvää joulua.